arvostelee? No kuule, sit mä kysyn sulta suoraan, Anja, että mikä on sun talentti? No minä oon kuule miettinyt näitä sinun vakavia tunnelukkoja naisten suhteen ja tullut siihen tulokseen, että siihen ei auta kuin hypnoosi. Hypnoosi? Siihen mä en kyllä halua lähteä. Selvä. Vaihtoehtoinen talenttini on suolihuhtelu. Hypnoosi on oikein hyvä. No niin, minäkin vähän ajattelin. Elä kuule yhtään ujostele. Sinä oot hyvissä käsissä. Minulla on maisterin tutkinto keittiöpsykologiassa. No niin, aloitetaan. Nyt sinun tulee seurata silmilläsi tätä heiluvaa medaljongia, jossa on Kekkosen kuva. Kekkonen, Kekkonen, Kekkonen. Nyt sinä olet vaipunut hypnoosiin. En ole. Olet sinä. Ei kun en oikeesti oo. No kyllä sinä olet. Ei kun mä en oo hypnoosissa, Anja. Katso sitä Kekkosta silmiin. Elä yhtään ujostele. Katso näin. Kekkonen, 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 Kekkonen. Anja. Kekkonen. Anja. Hyvät katsojat, nyt näyttää siltä, että Anja on itse Kekkonen, vaipunut hypnoosiin. Kekkonen, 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 Kekkonen. Vuosi on 1924. Väinö Bremer on luotsannut Suomen joukkueelle olympiahopeaa sotilaspartio hiihdossa. Nuorella Kekkosella oli perässä hiihtäjiä, mutta arvatkaas, kenen perässä se Kekkonen hiihti. Kekkonen, mitä mieltä olet Weimarin tasavallan hyperinflaatiosta? Toivon kovasti, etteivät sen vaikutukset heijastele liiaksi kansainväliseen valuuttakauppaan. Me Kekkoset olemme tunnettuja tuuheasta tukasta. No se on kuule hirveän kiva, mutta kyllä siellä päässä pitää liikkua jotain muutakin kuin karvaa. Minä haluan suurmiehen, enkä mitään tuollaista nuorta tukkajumalaa. Tämä oli hauskaa niin kauan kuin sitä kesti, mutta nyt sinä voit suksia Vitraskijärvelle. Siellä on hyvät ladut. Mutta Anja, minähän rakastan sinua. Et rakasta. Kyllä rakastan. Et sinä rakasta. Anja, katso minua silmiin. Vielä jonain päivänä minusta tulee oikea suurmies. Ja silloin minä saan sinut omakseni. Voi Kekkonen. Älä katso Kekkosta silmiin. Maitokannut. Älä katso Kekkosta silmiin. Älä katso Kekkosta silmiin. Älä katso Kekkosta silmiin. Herää. Marjukan maitokannut. Anja, oot sä ihan kunnossa? Mä voin soittaa Marjukalle. Voi kyllä! Elää yhtään ujostele. Kyllä Marjukka nyt ilahtuu, kun itse Christopher Stramberi soittaa hänelle ja pyytää sokkotreffeille. Näin se hypnoosi muuttaa ihmisiä. Elää yhtään ujostele. Mä en nyt sitä meinannut, Anja!